Hänellä on rahkeet vaikka maailmanennätyshyppyyn ja tästä se lähtee. Peter Prevs on ilmojen teillä. Norjalaiset jännittävät. Ja on Prevs kova tulee. veto. On kova hyppy ja nyt ollaan kyllä niillä lukemilla, että maailmanennätys saattaa jopa paukkua. Peter Prevs tulee sieltä ja voittaa tämän kilpailun. Se on ihan päivänselvä asia. Samat miinukset kuin Vannemelilla, mutta hypyn mitta on vielä sitten ihan jossain aivan muualla. Katsotaan, 250 metriä on uusi huikea maailmanennätys. Maailmanennätyshyppy 250 metriä. Aivan uskomaton uusi maailmanennätys, 250 metriä. Hän tulee syvässä asennossa ja suuntaa sieltä hirvittävällä voimalla ton liikkeen eteenpäin. Siinä ei mietitä, se on niin nopeasti valmis toi lentoasento ja katsokaa kuinka rohkeata meininkiä, kun kaikki vauhti säilyy tuonne loppuun. On se niin makeen näköistä leijailua. Katsokaa tässä kuinka syvästä asennosta taitavasti ajettu ponnistus, kuinka nopeasti se liike jatkuu tuonne suksien väliin ja toi paketti on heti valmis. Ei mitään semmoista vastustavaa elementtiä, mikä ottaisi vauhtia pois. Kaikki energia säästyy tuonne loppuun ja kun tässä on kaveri, joka ei sitten anna kyllä tuumaakaan periksi tuolla lopussa. Nyt on vaan niin pitkä toi hyppy, ettei pysty ei pysty edes yrittämään telemarkkia. Tullaan jo tasamalle, se junttaa väistämättä Hentoselta Prevsiltäkin iskarit pohjaa. Uskomattoman upea veto ja katsokaa